Karvaturrikka nukkuu siellä. Semmoinen karvaturrikka. Yes. Pahahajuinen hengitys käy ihan. Se on uskomattoman pahahajuinen se hengitys. Hyvän näköinen se kuvas. Oi, sulla on Se on semmoinen turvakarri. Karvaturrikka. turvakarri. Hengitys on kyllä uskomattoman pahahajuisen kalahajuinen. Ei se kamerassa. Eikä se voi sille itsekin. Ei se kamerassa niin ihan. Ei se kamerassa niin haise. Ja kun tämä riittäisi tämä kuvaus, tuli jo 3 minuuttia. Lucia. Se on melkein Hyvän näköinen kattoo. Tämähän se... Teikö mä jotakin semmoista, että kuulut? Älä kiusa. No ei. Oi. Tää pikku. I'm tired. Don't disturb me. Kyllä kai tämä on jonkun Andy Warholin kuvaukset voittaa vai ylivoimaisesti kuvaa nukkuvaa vai puoliunessa olevaa koira. Sekin mahtaa katsoa. No sieltä aina välillä käy meidän jomakuvan juomissa. Onko tämä riittäisi tämän kuvaus? On niin väsyy, että ei jaksa. Mene sille näkee kiinni. Lopet. Heippa.